nyt vedetään Civic-projekti överiksi. Kunnon koiloverit, semmoset iskarit, minkä kanssa rataa jo sujuu. Lähdetään speksaamaan PC Racingin henkilökunnan kanssa, että minkälaista vaihtoehtoa tuohon Civickiin voisi laittaa. Moro. Terve. Onko sä Toni? On. Hauska tavata. Hei, budjetti rata-autoon pitäisi iskariasioita katsoa, niin joo. Ihmetelläänkö vähän? Joo, mennään katsomaan. Noniin, kiitos. Täälläks nämä Suomen PC Racingit nyt myydään sitten? Joo, täältä ne tullaa kaikki. Joo, ja sä oot vissiin hetken aikaa jo myynytkin niitä. Joo, 10 vuotta ollut täällä melkein jo kohta, aika pitkä aika. Noniin, kyllä. Hei, Civicki, EF, lasiperä, SR20 vaparimoottorilla. Ja Kemoralle asfalttikunkkuun ollaan tekemässä. Ja mä kun olen vanha rata-autoilija, niin haluan lähestyä vahvuuksien kautta tätä asiaa. Eli ajettavuus pitäisi saada semmoiseksi, että pääsee vaikka ulkokautta sit ohi niistä muistani. Joo. Budjetti on rajallinen, mutta mä haluan siitä kuitenkin hyvän ajettavan, niin minkälaista iskaria me lähettäisiin miettimään? Joo, melkein PR-sarja on varmaan järkevä vaihtoehto tuohon. Se on tosi hyvä sarja ja hintalaatuisuuden on aika voittamaton noissa, että se on helppo säätää ja sillä pärjää kyllä tosi pitkälle. Eikö niissä ole pehmeät puslat yläpäissä? Joo, PR:ssä? Kaikki mitä oletuksena tai suurin osa mitä tehdään suositellaan kadulle, niin tulee kumi yläpäällä, että ne on vähän mukavampia, mutta pystyy tekemään ihan unipuoli yläpäällä kaikki. Okei, no onko tämä nyt sitten semmoinen? Eli tässä on esimerkkinä. Tämä on nyt tässä E90 BMWn etutolppa, niin tämä on esimerkiksi kamper säädettävällä unipool yläpäällä. Joo, kyllä. Ja tämä on nyt hyvä, että on yksi säätö pehmeämmäksi ja kovemmaksi, koska testiaikaa tulee olemaan tosi rajallisesti tämän kanssa. Kyllä. Eli tämä on hyvä helppo säätönen. Tässä on iskuvaimenten päällä on yksi 30-portainen paluvaimennuksen säätö. Että se on nopea ja helppo säätää. Sitten iskuvaimentimien alakiinnikkeestä löytyy erillinen korkeuden säätö. Pystyy tosi laajasti säätämään ajokorkeuden tuosta noin koko tolpan pituutta muuttamalla. Sitten on lisäksi erillinen jouse esijännityksen säätö. Et siinä saa vielä monia hyötyjä. Laajat säätömahdollisuudet, mutta ei liian hankalaa mitään. Että hyvin simppeli, mutta pystyy paljon määrää itse paljon, miten se toimii kuitenkin. Joo. Mites nyt, kun meidän minimipaino on 790 kiloa, ja se tulee olemaan takaa vielä huomattavan kevyt, kun sieltä on kaikki siivottu pois, niin pystyykö näitä räätälöimään niin kuin jousivakioiden ja ehkä jopa enemmän sisuskalujen suhteen, vai ollaanko me naimisissa niin kuin vakiosetupin kanssa? Pystyy räätälöimään toki, eli tehdään tässä tapauksessa ihan sun tarpeiden mukaan, eli käytetään normaalia pehmeämpää jousta, voidaan käyttää vähän erilaista iskuvaimenta ja simmaustakin ihan, ja voidaan muuttaa myös koko iskuvaimenteen pituuksiakin, joustovaroja ja kaikkia, että pystytään räätälemään ihan täysin käytön mukaan. Okei. Ja minkälainen toimitusaika siinä silloin on, kun se räätälöinti tehdään? Se ei oikein vaikuta hirveästi toimitusaikaan, että tehdään tilauksesta se kuitenkin tapauskohtaisesti. Noin 2-3 viikkoa kestää, että hyvin nopeasti tulee. Joo. Minkälaiset jousivakiot näissä on Civickiin niin vakiona? Eli oletuksena tuleva etujousi on 9 kiloa milliin jäkkyydeltä ja takajousi on 4 kiloa milliin. Joo. Eli ne on suht pehmoset jo vakionakin, mutta, tai oletuksena, mutta jos on suoraan tässä tapauksessa tiedossa, että auto on huomattavasti kevyempi alkuperäistä, niin ja käyttö huomioon ottaa muutenkin, niin kyllä niitä tuosta pehmentää voi jonkin verrankin, tai pitääkin sitten. Joo, ja mä haluan semmoisen, että se etupää oikeasti kääntyy, ettei se aliohjaa. Takapää, jos se on vähän semmoinen, niin kyllä se aina perästä tulee. Kyllä, eli yleinen etuveto sen mitä haluaa, niin kevyesti yliohjaava alusta, millä sen saa kääntymään toimimaan paremmin. Eli semmoisen, että mutkassa saa takapyöränkin ilmaa. Just näin. Sitten sä puhuit siitä, että sen voisi tehdä niin kuin pitempänä sen. Joo. Mitä sillä tavoitellaan? Eli oletuksena tämä sarja on suunniteltu aika reiluun madalluskäyttöön huomioiden, niin tässä tapauksessa ei ole varmaan äärimmäinen madallus
ole se, mitä haetaan, niin jos tehdään se suoraan kokonaan pidemmällä iskarilla, niin siinä pystytään käyttämään pidempää iskun pituuttakin, niin koko alusta saadaan toimivaksi ja sillä saadaan tuohon käyttöön silti varmasti riittävä madallus. Eli ajokorkeus niin, ei vaikuta silloin ei, siihen iskupituuteen? Vähän se nousee ajokorkeus, mutta reilusti pystyy madaltaa silti tuolla sarjalla. Joo. Okidoki. Mitäs mun pitäisi nyt sit ottaa huomioon, kun semmoinen sarja sieltä tulee, kun mä lähden testaamaan, niin mitä sä suosittelet niin kuin ensimmäiseksi testiksi, että ollaan oikealla hehtaarilla jousien kanssa ja muuta? Melkein hyvä lähtökohta on lähteä liikenteeseen siitä, että iskuvaimet melkein pehmeimmillään, hyvin nopea pikainen testi, niin näkee suoraan, että siitä lähtee pykälä kerrallaan sitten jäykemyttämään vaimennusta. Joo. Et se on hyvä, että jousijäykkyydet pystytään laskemaan täällä aika tarkastikin sen mukaan, mitä sitten parhaiten pitäisi toimia tuossa noin. Joo. Tehdäänkö me niin, että tilataan ne iskarit? Joo. Sä voit pidentää niitä pikkusen, jos se oli sun suositus. Kyllä. Ja mä hommaan tuosta kulmapainovaakat lainaan sen verran, että mä saan jonkunnäköiset simulaatiot niistä akselipainoista, Joo. niin sä voit sitten vielä keksiä ne parhaat jousivakiot, kun meillä on dataa siihen pikkusen enemmän. Joo, se kuulostaa hyvältä. Joo. Te lähettelette ne laitilaan sitten, kun ne on tässä. Joo. Noin pari-kolme viikkoa, niin ne pitäisi olla sitten valmis. Noniin. Ei meillä tule edes kiire loppuauton niin, ei toivon mukaan. Kyllä se kuitenkin tulee. Jes. Hei, tämä oli uskomattoman helppoa. Kiitoksia. Kyllä. Kiitos teille. Kevätaurinko paistaa. Nyt ei parane jäädä laakereille lepäämään. Lauantai-päivä ja projektit jatkuu. Täällä on Volvo saanut siirtyä pääpaikalta pois. Vähän tulvii meidän lattiat. Se on tämän tallin ominaisuus. Mutta täällä on punainen sivikki päässyt nyt meidän varsinaiseen hallitilaan ja sit pitäisi tehdä tyhjä hylsy. No nyt on iskarit tulos. Saadaanko me lopusta autosta yhtä hyvä kuin iskareista? Saas nähdä. Tuolla on pehmeää paikkaa, mutta sitten on yllättävästi kovaa paikkaa myös. Katsotaan, kun saadaan motti nousemaan ja päästään näkemään vähän, miten sijoitetaan mikäkin. Niin. Joo. Miten lähtee? Tarviiko valoa sinne? Eipä oikeastaan. Kuminkäry. Täällä on pakari edes tässä toisessa. Osattaisikohan me ottaa pakoputki pois? Pitäisikö tämä etupuskuri purkaa? Miten? Mikä on lopputulos vaatimus? Niin mä, että jos se helpottaa syylärin ja pakoputken ja kaiken muun kanssa operoimista. Helpottaa ehkä. Operoinnista, mutta saadaan sen siihen takaisin sitten. Takaisin täytyy sitten laittaa tietysti. Joo. Olin kyllä tosi vakuuttunut PC Racingin Tonin asiantuntemuksesta noiden iskareiden suhteen. Tuli tosi hyvä fiilis tämän projektin suhteen, mutta nyt ei auta muuta kuin pistää kädet saveen ja ruveta hommiin. Yeah.
ei me kyllä oikeasti olla ansaittu Jokispenan kunnianimeä. Me ollaan ihan liian hienovaraisia tämän konehuoneen purun kanssa, mutta tästä saattaa jäädä jotakin käyttökelpoista tästä moottorista jäljenä. Mutta mulla on semmoinen mielikuva, että oikea Jokispena olisi rälläkä ja puhkosahan kanssa vetänyt kaikki vartis pois täältä. Semmoinen oletus mullakin on. Ja mä vähän uumoilen, että mekin vedetään tää vaijeri poikki. Mutta tässä on se ero, että me yritetään ensiksi nätisti ja sitten vasta vedetään poikki. Ja tehdään molemmat työvaiheet. Kiertää aika pitkään, mutta tossa kyllä näyttää, että siinä olisi väli. Mä en ennen tätä autoa tiennyt, että D-sarjan moottoreissa on ollut tämmöistä sähkökaasariversiota olemassa. Mutta näin sitä tutustutaan vanhemman polven sivikkeihin. Nousihan se moottori sieltä vihdoin ja viimein irti. Aina pääsee unohtumaan, kun on noitten takavetosten kardaaniautojen kanssa touhunnut, niin noi takamoottoriautot ja etuvetoset poikittaismoottoriautot, niin ei olekaan ihan niin simppeli juttu näiden tekniikan irrotusten suhteen, mutta siinä se on. Kiitoksia isäukolle, joka jakso äheltää taas kerran. Nyt se olisi sitten konehuoneen siistimisen paikka ja uutta moottoria pesään. Ja toivottavasti saadaan se suuremmitta murheitta sinne. Mitäs me huomattiin rusinasta? Huomattiin, että moottori on suht koht korkealla ja pohja aika korkealla. Nyt katsotaan, miten moottori sijoittuu sitten tuohon uuteen versioon. Vetarin kulmat on melko sanotaan nyt semmoisessa asennossa, että alusta on korkea. Mm. Ja meillä on kyllä varaa pudotella sitä melko lailla. Tää on lisäksi, vetarit on lisäksi vielä näin päin. Eli me pystytään optimoimaan moottorin asemointia nyt sitten pikkusen tässä asfalttiversiossa. Joo. Se on nyt sitten imusarja imutötteröt rajoittaa tämän takareunan. Mutta ajatus oli kallistaa sitä vähän. Mm. Mut se, että jos me saataisiin edes pudotettua sitä, niin ihan jees. Kyllä. Täällä on nyt meidän D-sarjalainen. Se on todettu pyöriväksi. Muuta me ei tiedetä. Se jääköön arkistoon. Sähkökaasariversiona oletamme, että sitä ei kukaan halua käyttää, joten johtosarja on tuhottu. Ja konehuone alkaa olla putsaamista vaille. Niilo lupasi tulla jopa viikonloppuun petämään siihen uudet värit konehuoneeseen, jotta me päästään moottoriasennukseen, mutta katsotaan, minkälaiseen vaiheeseen me ehditään. Uusi menetelmä on keksitty. Ei ehkä maailmanlaajuisesti ensimmäistä kertaa, mutta meidän kilpa-autorakennushistoriassa ensimmäistä kertaa käytetään
induktiolämmitystä bitumien poistaa. Sä irrotit ensiksi tuulilasin tiivisteet, viimat. Joo, ne lähti nöyrästi. Sitten meillä tuli yhtä aikaa salaman iskusta visio, että tähänhän sitä pitää kokeilla myöskin. Se lämmittää siis pellin tuolta alta. Joo. Ja sitten... Sitten bitumi irtoa siitä. Ilman suurta ponnistusta. Joskus on vaikeamminkin tehty. On. Mä olen sua joskus puolittain kritisoinut siitä, että sä ostat kaikki härvelit, mitä vastaan tulee, mutta silloin kun niistä on hyötyä, niin arvo on arvaamaton. Härveleiden filosofia on semmoinen, että mistään ei voi luopua mitä on. Ei, muuten ei hommista tule mitään. Vaikka käyttöaste on alle promille. Vaikka. Mä oon täällä etupäässä saanut nyt purettua puskurit ja lukkopellit ja eturaudat pois ja ensimmäisen kierroksen tinneröinyt tätä konehuonetta. Tosi tiukas on paskat paikoittain, niin kuin voi vaan kuvitella, mutta onneksi tää nyt on vaan tämmönen jokkisprojekti. Mutta yritetään nyt tehdä Niilolla semmoset pohjat, että ei mene ruiskutukset sit ihan hukkaan ja harakoille tässä konehuoneessakaan. Projekti seuraava vaihe. Konehuoneen sipostelu ja maalaus, moottorin maalaus. Mä kaivoin eilen mun vanhoista varastoista kaikki hiontamateriaalit, mitä löysin, mutta eihän niillä päästä edes alkuun tässä hommas. Joten seuraava stoppi, tuttuun tapaan Rauman akku, ja täydennetään vähän muutenkin tota meidän työpajan valikoimaa taas kerran. Hyvää päivää! Päivää! Kuule, taas olisi projektia. Nyt sä saat valita, mistä aloitetaan. Me tarvitaan hiontatarvikkeita, sitten me tarvitaan moottorimaaleja ja sitten me tarvitaan henkilösuojaimia. No kyllä niin kuin loogisessa järjestyksessä niin suojataan eka ennen kuin tehdään. Suojataan ensiksi ja tehdään sen jälkeen. Selvä. Mihin päin me ollaan menossa? Mennään sä tarkoitat hengityssuojaimia ja varmaan jotain silmien suojausta. Ja no juu, kun semmosta. Kerran hiotaan ja maalataan, niin täytyy jotta on suut ja silmät suojata. Ihmiset ovat niiltä sitten varjeltuja. Kyllä. Mitäs, aloitetaanko me hengityssuojaimista? Aloitetaan vaan. Elikkä hengityssuojaimista löytyy 3M partikkelisuodattimia. On niinku perustallaajalle ehkä hyvä venttiilitön suojain niinku kotitöihin. Sitten luokka nousee FFP2, tulee jo venttiili mukaan. On niin kuin jos tehdään joka päivä rakennustöitä ja tämmöistä, niin tuo on hyvä. Mitä tarkoittaa FFP2? Se on suojausluokka, eli se on se partikkeli, minkä se suodattaa. FFP3 on sitten jo taas pykälä parempi suodatusluokka. Eli se on niin kuin FFP1 on semmoinen oravaerottelija ja FFP2 menee pikkusen pienempi läpi ja FFP3 ei sitten enää juuri mikään. Onko se näin? Se on just näin. Hyvin sanottu. Orava suodatin. Kyllä. 3M:ltä löytyy niin kuin noi kertakäyttöisiä suodattimia. Sitten meillä on Sundströmin plus 3M, niin löytyy puolinaamaria. Joo. Ilman silmien suojainta, kokonaamari silmien suojaimilla. Näihin saa sitten kiinni erilaisia partikkelisuodattimia tai sitten kaasusuodattimia tai niiden yhdistelmäsuodattimia. Et ihan vaan, että mitä niinku käyttökohde työmaa vaatii tai mitä höyryjä, kaasuja tai pölyisiä sitten onkin, niin noista saadaan, niinku, saadaan valmis paketti niihin. Ihan vastaavat sitten 3M:ltä löytyy puolinaamaria ja niihin sitten suodattimet. Sitten löytyy se, missä on niin kuin kaikki myrkyt. Me ollaan sanottu sitä, että sitä käytetään sitten, kun OL3 on valmis, niin sitten pistetään se paksuin suodattimeen.
Ei ole vielä ollut käyttöön, vaikka se nyt valmistuikin, mutta ei ole vielä ollut käyttöön. Mutta sitten jos haluaa käyttää näitä kertakäyttösuodattimia, niin sitten on erinäköistä silmäsuojainta 3M:ltä ja sitten WorkSafeiltä löytyy. On tummennettu lasi, kirkasta, keltaista. Sitten sullakin on silmälasit. En nyt tiedä, onko sulla plussaa vai miinusta, mutta löytyy niinku myös vahvuuksilla olevia suojalaseja. Ja mikä tekee suojalasiksen, niin on tämä sivusuoja tässä näin. Aivan, joo. Et sen se vaatii, että sitä voi kutsua suojalasiksi. Kyllä, kyllä. No nyt kun on moottoriurheilumekaanikoista kyse, niin tämän tarvitsisi olla niin helppoa, että ne ottaisi sen aina, kun sille on käyttöä. Mm-hmm. Eli hiomista nyt tapahtuu useammin, mm-hmm. maalaamista ani harvoin. Mm-hmm. Niin jos meillä olisi yksi semmoinen nasse, minkä kanssa mä voin suihkiin nyt tuon moottorilohkon ja mitä muuta tuossa tulee pientä maalaustarvetta, mm-hmm. mutta sitten olisi tiimiläisillä muutama suojain. Joo. Noihin hiomishommiin ihan mallikevyt. Ja eihän me tätä nyt täyspäivätyönä valitettavasti tätä moottoriurheilua tehdä, että se on niinku kerta viikkoa sit, mitä niitä tarvitaan. Et kyllä. Ehkä se orava erottelija on niinku se oikea hehtaariluokka tässä. No orava erottelija joo, ja sit jos haluaa päästä niinku kustannustehokkaasti, niin sit 3M löytyy tää valmis säkki niin sanotusti, missä suodatusluokka on sitten se P3, eli partikkelit, ja A2, eli kaasut ja höyryt ja tämmöiset. Helppo ottaa käyttöön. Sopii varmaan teille just, jos teillä on niinku silloin tällöin, ja sitten valitte niinku joku prillit tähän päälle, niin sitten on silmäkki suojattu. Eli jos liuottimien kanssa pelaa, niin ton voi laittaa. Jos hioo, niin ton voi laittaa. Kyllä. Jos maalaa, niin ton voi laittaa. Kyllä vaan. Kuulostaa siltä, että mä käytän varmaan tota. Joo, ja se on hyvä. Sit pojil, otetaanko me nyt sit otetaan sitä. Perusmalliin. Niin perusmalliin. Ei mene budjetti kuralle. Ei juurikin näin. Sit ne silmät. Silmät, joo. No kuten sanoin, että se on sitten, että tämäkin on vähän niin kuin malli. Kaikki on tarkoitettu suojaamaan silmiä. Että löytyy hiihtolasia, jos käyttää silmälaseja, niin nuo on siihen. Sitten on ne vahvuuksilla olevat, sitten on näitä tummennettuja, että jos on kirkkaassa päivänvalossa paljon tai jotain muuta. Meidän luola ja työskentelyajankohta on yleensä pimiä, niin ei oteta tummennettua. Pimei hommi niin sanotusti. Kyllä. WorkSafeilt sitten, varmaan meidän eniten myydyt on Tiger ja sitten Cheetah, jos ei käytä silmälaseja. Noi on niinku 3-4 euroa pala, jos sitäkään, että noita. No ne on sen verran järkeviä, että otetaan pojil muutama tommonen. Ja sit mä testaan, jos nämä toimis mul rillien päällä, niin mä voisin ottaa itsellä tämmöset, niin ei tarvi sit silmälaseja uhrata joka kerta. Juurikin näin. Hyvä. Sit ollaan suojattu. Ruvetaanko me sit hiomaan? Kyllä me varmaan sit ruveta hiomaan. No niin. Mennään hioma-osasto. Eli homman nimi on nyt sitten semmoinen, että meillä tarvitsisi ihan ensiksi maalata konehuone ja moottorilohko. Niin niitä tarvitsisi prepata. Joo. Ja mä katsoin teidän verkkokaupasta, että siihen konehuoneen maalin karhennukseen teillä oli semmoisia viimeistelyarkkeja Nortonilta. Se voisi olla semmoinen pehmeä, mikä muotoutuu näppärästi ja saisi nopeasti sen työstettyä sen konehuoneen, kun aika on rahaa. Aika on rahaa. Tässä. No kato, just tätä mä katsoin. Joo, mä luin sun ajatukset. Joo, oliks tämä nyt se tää oli nyt mediumi. Eli keskikarkea. Keskikarkea. Kui on aika syövältä tuntuu kyllä tämäkin. Syövä malli. Onkin. Ja tästä löytyy sit vielä karkeampi, mutta sitten on se, oliks se nyt Ultra Fine tai joku tämmönen hieno nimitys. Joo. Niin joko keskimmäinen ja Ultra Fine, tai sitten niiden kaikkien kolme yhdistelmää, mutta se on aina kohde riippuvainen vähän, että miten se alkaa se poistettava aines ja irtoamaan. Näitä täytyy vähän testata, mutta kyllä tämä karkeus nyt on ainakin semmoinen, mikä kuuluisi toimia, mutta sitten se, että tarvitaanko me se Ultra Fine viimeistelyyn, niin otetaan sortimenttia ja testataan. Juurikin näin, hyvä. Yes. Sitten. No sit meillä on se moottorilohko ja siinähän on valumuotoja ja kaiken näköistä
ja taas aika on rahaa, niin se pitäisi nopeasti saada prepattua. Mm-hmm. Niin mietin semmoista porakoneen päähän tulevaa pyörivää teräsharjaa, minkä kanssa voisi sen äkkiä käydä läpi ja naarmutella sitten. Ihan siihen pyritään, kaikki naarmuseksi. Joo. No ei olla kaukana, Osborneit löytyy. Muun muassa Osborneit on sitten Ferdiltäkin, mutta noin nyt on tuossa piikissä näkyvissä. On ruostumattomalle teräkselle ja sitten teräkselle tämä punainen versio, mistä löytyy sitten eri halkasia, että riippuen nyt vähän sitten kummosta työskentelytilaa siellä on, että aina 70 milliä, mutta varmaan puhutaan tämmöisestä pienemmästä sitten jo. Kyllä ne muodot sen verran äkkijyrkkiä siinä sitten on, vaikkei syviä onkaloita ja hirveästi olekaan, niin kokeillaan tuon pienimmän kanssa. Joo. Katsotaan, miten meidän käy. Joo, ja sehän voi olla, että se on liian krouvi työskentelymenetelmä siihen lohkoon, mutta nopeinta yritetään nyt ensteksi. Joo, ja sit jos menee niinku pienemmäksi holeeksi, niin sittenhän löytyy niinku erinäköistä palmikkoharjaa Nortonilta ja Ferdiltä muun muassa, että on vaikka ja mitä karaharjaa, että kyllä varmaan pääsee joka välihin äijä. Joo. Kyllä. Käsiksi. Joo. Sitten otetaan toi, ja jos paniikki iskee, niin mä tulen sitten katsomaan vaihtoehtoisi menetelmä. Korjaan, kun paniikki iskee. Eikö se ole luottoa? Joo. Mitä muuta? Sitten pojat käski, että tuo millisiä katkaisulaikkoja rälläkkää, mutta se on selvä peli se. Se on selvä otetaan peli. Otetaan niitä. Löytyy, Nortonilta löytyy tuossa nyt. Hannu myy just satoja laikkoja menee koko ajan. Joo. Hiuka mä näytän tosta. Eli perus Nortoni katkaisulaikka, Extreme, millinen. Näitä myydään kuin äkkileipää. Sitten jos on tarve keräämiselle, niin löytyy 3M Quantum-sarja. Nortoni muistaakseni suosittelee. Sitten jo konetehokin pitäisi olla alkaen 1400 wattia. Perus työskentelyn Extreme-sarja on oikein hyvä. Kokeillaan perusmallilla ja jos pojat rupeaa ronkeliksi, niin sitten meidän täytyy tulla ostamaan sitä konettakin. Kyllä, sekä mulla. Katsotaanko me sitten ne maalit vielä? Mennään katsoa, joo. Eli koodinimi VHT. VHT. Eikä puhut nyt ryppymaalista, vaan... Nyt on se moottorilohkomaali. Siinä. Moottorilohkomaali, eli tuo. Kyllä, värille musta. Värille ei ole väliä, on musta. Musta sen pitää olla. Sen verran katsosin, että muitakin värejä on. Musta on varmaan se yleisin, mutta oli myös punaista ja oranssia, sinistä ja vaikka ja mitä. Se menee sitten hot rod-miesten hommiksi. Joo, se on vähän hivistelyä sitten. Ne jutut. Otetaan musta pääliväri ja nyt kun me ollaan armutettu se lohko sen teräsharjan kanssa, niin tämä saattaisi ehkä auttaa siihen, joo, tämä primeri. Primerilla naarmut piiloon ja maalia päälle. Et kannattaa tosiaan muistaa puhdistaa sitten kaikki rasvat ja öljyt ja tämmöiset ihan noin niin kuin muutenkin. Et silloinhan saadaan paras tarttuvuus primerille ja varsinkin tuolle maalille. Joo. Toi sanoo, että 320 hiekkapaperin kanssa pitää karhentaa, niin toi meidän teräsharja on varmasti karheampi kuin se. Se on 3.20. Mutta joo, jos tarvii sitä hiekkapaperia, niin kyllä sitäkin löytyy kyllä, mutta edetään noilla karaharjoilla. No niin, ei mitään. Mennään näillä. Hieno homma. Kiitos. Raumalta tultiin suoraan Mietoisiin, Lehtonen Motorsportil. Mä toin Reissilvian Turpon Antti Purin drifting-projektiin sovitukseen. Ja samalla napataan tästä lainaan kulmapainovaakat. Kilpuriprojekti oli top secret, mutta otetaan täältä teidän teknologialuolas pien setti. Siinä on tietokone ja vaakat heitettiin takapaksiin. Joo. Näiden kanssa saadaan. Langattomat vaat. Ja samalla tietokoneella tehdään myös ohjauskulmat sitten. Joo, kyllä. Langaton sitten. Heitäs nyt vinkki, kun meillä on etuvetoinen kilpa-auto ja ollaan vähän niin kuin raakileit etuvetokilpureiden kanssa. Minkälaista painojakaumaa ja minkälaisilla jipoilla meidän pitäisi saada kääntymään se vehjekke moralla? Mahdollisimman paljon painoa taas taakse. Taakse lisää painoa. Tai mikä teillä on lähtökohta, riippuu myös siitä, mutta
tuppaa olemaan normaalisti etuakseliin paljon painoa, niin niin paljon kuin saadaan vaan taakse tuotu, niin joo, parempi jo. Mut sit se pitäisi saada viivasta irtoamaan vielä. Joo, no sitten. Koita siinä sit optimoida. Niin, ja sit kääntyvyyttä, niin se menee sit jo pyörän kulmille sit. Joo. Täytyy miekkailla. Kyllä. Top secret hommi. Katsotaan, mitä me keksitään. Tän illan ensimmäinen projekti on Rusina Civicin puntarointi, kun siinä on vielä tekniikka paikallaan. Ja kattokaa, miten edes sen painopiste on, mistä kohtaa se nousee. Ei ole paljon takapainoa. Kohta selviää. No niin, lasketaan auto. Auto on minimipainoissa. Jaha. Se oli 831 konepellin kanssa. Panna konepelti siihen. Muista, mitä täältä on otettu pois. Muistetaan, joo. Siinä oli se Rusina Civicin paino. Meillä on 69% etupainoisuus. Vasen ja oikea on yllättävän lähellä, 51%. Ai niin, sä nostit sinne syylärin nyt. Nytkö alkaa choppaus? Joo. Sitten vaan tuota kenäksen siitä. Romattaa auttaa todellakin. Haluatko sä niitä suojalaseja, kun mä hain? Joo. Sä
on nyt sidottu täältä sit kiinni, että sitä täytyy vähän herkistellä vielä ennen kuin se nousee. Joo, tohon tarvii ainakin sen ton puukkosen. Katsotaas tota, onks akunvaihto tarpeellinen. Tämä tuulilasi vissi todetti epäkurantiksi. Sitä voidaan käyttää sapluunana. Se on varmaan pölykarbonaatti sitten. Homman nimi. Katso, koko maailma. Mä oon täällä sillä aikaa, kun Samuli ja Arto otti tuulilasi irti, niin tämän Rauman Akust hankitun hionta-arkin vai viimeistelyarkkiksi tämä nimeltään oli, niin sen kanssa mattaantunut tämä konehuoneen punaiset pinnat tuosta maalausta varten. Ja sitten mä hoksasin, että täytyyhän tämä olla paikallaan, tämä lukkopelti tuossa maalausta varten. Käytettiin sitä tai ei, niin heitin sen valekseltaan tuohon kiinni. Sitten sen verran tätä timelapsen aikana valmistelin konehuonetta SR:n irrotukseen, että siitä on poikkituki poistettu ja pakosarjan ja etuhaaran väliset puutut on irrotettu, että se nousisi siitä kätevästi. Meneekö sun ASMR nyt pilaa? Ei mene. Anna mennä vaan. Pääkaari roikkuu vielä katosta. Vai katto pääkaarista? Haha! Jes, avomallin sivikki.
Tästä tuli jonkun ihan eri vehkeen näköinen. Joo. Se on paremman näköinen. Eikö ole? Eikö ole? Se on niinku tota... Niinku joku pikku pikappi. Joo, ja tämmönen aavikkoversio. Joo. Mä en tiedä, tuonks mä, milloin homma jatkuu, tuonks mä lasvan tänne. Meinaisiks ottaa tota aluslätkineen? Jos lähtee, niin otetaan aluslätkineen ja tota, vaikka sit tosta. Mm-hmm. Tästähän lähtee pultit pois ja täällä ei ole monta heppiä, että tää lähtisi varmaan tosta. Mut miten tuolla sit on? Ihan ristikkaadetta. Ja hyvin leikattu. Ei tullut narmuakaan kariin. Eikö se hengän nurkkaa mukaan tullut? Ei. Tosta lähtis tonne. Ja tämä päättyy tohon. Jos sit plasmaa ton kantin tosta pois, niin sit se lähtis peltineen. Sen saa rälläköityä sit sit irti. Joo, ja tähän väliin nämä kerälläkään mahtuvin juuri. Joo, täällä on aika ahdasta tuossa. Speksaaminen jatkuu ja tämä projekti se jatkuu ensi numerossa.